Onko sinusta esimerkiksi huono asia tai onko teistä molemmista huono asia se, että vaaditaan jossain tilanteessa, että valkoiset ihmiset on hiljaa? Riippuu mikä keskustelu on. Kyllä. Eli sun mielestä voi vaatia, että valkoiset kyllä on hiljaa? Entä kyllä, jos se tila ja se keskustelu vaatii sitä, että meidän pitää kuulla sen ihmisryhmän ääni, johon vaikka se keskustelu ja se aihe koskettaa, totta kai. Mitä mä en oikein usko, että jälleen kerran, että uhrautuminen ja herneen nenän vetäminen on paras tapa reagoida missään tilanteessa. Ja jos me oli tilanne mikä tahansa, jos me siinä sitten automaattisesti canceloidaan joku ryhmä, vaikkapa etuoikeutetut valkoiset tai mitä tahansa, niin kyllä me silloin ollaan mun mielestä hyvin vaarallisella kaltevalla pinnalla, joka ei johda mihinkään positiiviseen eikä siihen parempaan lopputulokseen, jota me tavoitetaan. Tässä ei kyse canceloinnista. Ketään mehän ei ole tässä niinku canceloitu, vaan tässäkin tilanteessa, kun kysytään, että jossakin tilassa vaikka että valkoinen ihmisryhmä olisi hiljaa. Mutta tässä on ihan sama asia, että jos vaikka puhutaan naisten niin kuin lisääntymiseen liittyvää tai jotain, että niin kuin ehkäisypilleriin liittyvää keskustelua, niin silloinhan naisten pitäisi saada puhua. Mutta toisen kuuleminen on eri asia kuin toisen vaimentaminen.